kävijää, joka ei vaan toppatakkia esiin. Lämmittimet ja kannelta 6 löytyy tämmöinen mukava näköala tasanne, jossa voi tuulen suojasta ihailla maisemia. Thank you.
Näin varustaudut Antarktiksella maihinnousuun. Aluskerrasto, lämpimät sukat, välikerrasto. Ei anteeks. Unohtu nää windstopper villatuksut. Siellä tuulee kauheasti. Nämä on tärkeet. Nää vielä unohtu. Auringonpaiste on tosi kova, joten kunnon aurinkolasit tai tämmöset on oleellinen. Ja aurinkorasva.